Paljon on katsojia, jotka eivät muista 22 vuoden taakse, minkälainen pelimies ja minkälainen persona oli Jaroslav Otevrelle, niin sinä silloinen Ässien kapteeni, ketjukaveri, osaat varmasti hieman avata, minkälaista persoonasta kysymys. Joo, persona rennon, avoin, hyvä joukkuepelaaja, pidetty jengissä myöskin. Että sen 100 matsia pelattiin ketjukaverina, niin tietysti oikein kykenevä jääkiekon pelaaja, että Velu hommasi sen Pohjois-Amerikasta meidän Ässien avuksi, ja sitä se oli Jaro pelaajana ja erittäin päättäväinen jäällä. Kun se sai kiekon, syötti tai sitten se meni maaliin kohde ja hänellä tosi hyvä kuti, että pystyi tekemään maalin. Palataan hieman tuon hetkeen sitten 22 vuoden taakse, niin tuollainen traaginen tapahtuma, minkälaisen jäljen se sinuun itsesi jätti? No tietysti me ei pelaajia, vastustajaa ja kaikki läsnäolleisiin, niin varmaan semmoisen, että ei unohda ikinä sitä päivää ja sitä peliä. Että kyllä siinä niin kuin jäänyt semmoinen, että tapahtui, muistan, että oli jäällä, pamaus laidassa ja sitten Jaro oli makas jäällä ja sitten mentiin katsoa, että mikä on. Että kyllä se heti aavisti, että nyt on tapahtunut jotain isompaa. Tällainen tapahtuma, mikä tänään sitten järjestetään, Pori ei ole unohtanut, eikä Kiekko Suomi, niin miten se sykähdyttää ja mitä tavallaan itse odotat tällaiselta hienolta kunnioitusillalta? No mun mielestä se on lätkää parhaimmillaan, että pidetään omista huolta, pidetään koko yhteisön voimalla omista huolta ja kun elämässä tapahtuu erinäköisiä asioita, niin ollaan tukemassa sitä yhdessä kaikki.